Paasikiven tiellä tiistaina iltapäivällä tapahtunut peräänajo ruuhkautti idästä lännen suuntaan kulkeneen liikenteen pahoin noin tunnin ajaksi. Pelastuslaitos sai hälytyksen paikalle kello 16.43. Neljän auton ketjukollari tapahtui noin 200 metriä ennen Paasikiventien ja Porintien risteystä. Liikenne ruuhkautui onnettomuudesta johtuen pahoin ja jonot seisoivat aina Teiskontielle asti. Myös tunneli jouduttiin sulkemaan useaan kertaan liikenteen säännöstelemiseksi. Pirkanmaan pelastuslaitokselta kerrotaan, että onnettomuudesta ei aiheutunut henkilövahinkoja. Enni Mansikkamäki, tältä näyttivät ruuhkat idän suunnasta kohti tunnelia Tampereella iltapäivällä 5:00.